Hyvät katselijat, tämän videon tarkoitus on havainnollistaa päättäjille, kuinka tärkeää olisi saada kaikille suurille ajoneuvoille riittävän suuret parkkiruudut liikkeiden pihalla. Hei, jos olet samaa mieltä, pistä tämä video jakoon. Hyvät ystävät, minun nimeni on senioritubettaja Jari Siltala ja latailen tänne YouTube-kanavalleni aina videoita noin kerran viikossa. Tällä kertaa teen videota itseäni jo pitkään vaivanneesta asiasta. Nimittäin onko nämä suuret kauppakeskukset unohtaneet meidät karavanarit ihan täysin näitä parkkiruutuja suunnitellessaan, elikkä tällaisille isoille autoille ei ole läheskään joka paikassa tarvittavaa tilaa, niin kuin nyttenkin tuossa olen, niin ahdasta on. 2019 on arvioitu, että leirintamatkailuun hupenee rahaa noin 215 miljoonaa euroa. Jonkin verran siitä summasta tuo tämäkin hiippakunta kassaan, eli karavaanarit. On todettu, että perheet jättävät 237 euroa per päivä lomaillessaan. Yksinäinen ihminen 104 euroa. Tästähän hyötyvät erityisesti ruokakaupat, huoltamot, kahvilat ja ravintolat. Karavaanarit olemme aivan samanlaisia ihmisiä muiden kanssa. Meillä on samat sairaudet, ylipainot ja nivelvaivat. Turhan ahtaaksi tehdyt parkkiruudut on meille vain suurempi haaste useimmiten.